Tervetuloa tutustumaan Suomen yrittäjäopiston koulutuskauppaan. Koulutuskauppa löytyy täältä osoitteesta syo.fi ja täältä yläreunasta linkistä koulutuskauppa. Koulutuskaupan etusivulta löydät tietoa maksutavoista, ostamisesta ja muuta lisätietoa, muun muassa tilaus- ja toimitusehdot. Koulutuskaupan etusivulta löydät myös tietoa asiakaspalvelusta ja kurssien suorittamisesta. Koulutuskaupan etusivulta voit lajitella tuotteita tämän valikon avulla. Mikäli et tee tässä mitään lajittelua, löydät koulutuskaupan kaikki tuotteet tästä sivun alareunasta vierittämällä. Tuotteet ovat aakkosjärjestyksessä. Lisää sivuja löydät täältä. Kun olet löytänyt haluamasi tuotteen, saat siitä lisätietoa painamalla tästä tuotteen nimestä. Tuotteen lisätiedot löytyvät täältä ja täältä löytyy muun muassa kouluttajan tiedot. Jos haluat ostaa tämän tuotteen, voit lisätä sen ostoskoriin lisää ostoskorin painikkeesta. Nyt tuote on ostoskorissa ja voit siirtyä maksamaan. Ensin sinun tulee antaa ostajan tiedot. Mikäli ostat tätä koulutusta itsellesi, anna tähän omat tietosi. Mikäli olet yrityksenä ostamassa tätä kurssia esimerkiksi jollekin henkilökunnan jäsenelle, anna tähän ensin yrityksen tiedot, jolloin saat kuitin tästä yrityksellesi. Sen jälkeen lisää tänne osta koulutus toiselle henkilölle ruksi. Anna tänne sen jälkeen sen henkilön nimi, sukunimi ja sähköpostiosoite, jolle haluat tämän kurssin antaa. Tällöin PIN- ja verkko-oppimisympäristön tunnukset tulevat tälle henkilölle, kun taas kuitti ostoksesta tulee tänne yllä annetulle tiedoille. Tässä esimerkissä ostan tämän tuotteen nyt testihenkilölle. Kun olet syöttänyt kaikki tiedot, voit valita maksutavan. Valittavina on Paytrailin maksutapa tai Svea-lasku. Mikäli valitset Svea-laskun, voit valita täältä vielä asiakastyypin, onko ostaja henkilö vai yritys. Minä valitsen tässä esimerkissä Paytrailin maksutavan. Mikäli sinulla olisi lahjakortti käytössä, voit syöttää sen koodin tähän kenttään ja painaa sen jälkeen lunasta lahjakortti painiketta, jolloin lahjakortin arvo vähennetään lopullisesta summasta. Minä olen nyt valinnut Paytrailin maksutavan ja laittanut ruksin kohtaan, olen lukenut ja hyväksynyt sivuston tilaus- ja sopimusehdot. Nyt siirryn maksamaan. Paytrailin maksutapoina on kaikki yleisimmät Suomessa käytettävät pankit, mobiilimaksutavat, korttimaksut ja useita eri lasku- ja osamaksutapoja. Jos haluat maksaa koulutuksen erissä, voit valita esimerkiksi OP-tililuoton. Tässä esimerkissä maksan nyt verkkopankkimaksuna. Nyt maksu on suoritettu ja sain tiedon tilaus vastaanotettu. Tämän jälkeen kaupassa siirrytään tänne omiin tietoihin takaisin. Nyt voit siirtyä seuraavaksi katsomaan sähköpostiisi. Ostotapahtumasta on muodostunut useita eri sähköpostiviestejä. Katsotaan niistä ihan ensimmäinen. Ensimmäinen viesti kertoo, että olet luonut tilin Suomen yrittäjäopiston verkkokauppaan. Tässä täytyy muistaa, että on nyt kaksi järjestelmää. On se verkkokauppa, josta koulutus ostetaan, ja sitten on toinen erillinen järjestelmä, verkko-oppimisympäristö, missä tapahtuu itse oppiminen. Katsotaan seuraava viesti. Täällä nähdään, että verkko-oppimisympäristö PINIAan on nyt luotu tunnukset. Käyttäjätunnus sinne on muotoa etunimi.sukunimi. Ja salasana on se salasana, jonka tuossa ostovaiheessa loit kaupan puolelle. Lisäksi on tullut vahvistusviesti Paytraililtä maksusta ja on tullut kuitti koulutuskaupasta ostoksesta. Lisäksi vielä Moodle on lähettänyt viestin, että sinut on lisätty verkko-oppimisympäristöön ostamallesi kurssille. Nyt voit kirjautua Moodleen. Pääset sinne esimerkiksi täältä salasanaviestin linkistä tai pääset sinne Suomen yrittäjäopiston kotisivujen yläreunasta löytyvästä PINIA-linkistä.
Koulutuskaupan asiakkaat kirjautuvat tästä alemmasta kirjaudu-painikkeesta koulutuskaupan asiakkaat ja arvioijan kirjautuminen. Paina siis tästä, anna tänne tunnuksesi ja paina kirjaudu. Näin olet kirjautunut verkko-oppimisympäristöön. Kurssin löydät tätä työpöydältäsi, ylävalikosta työpöytä. Ja täältä näkyy äsken ostamasi kurssi. Klikkaamalla sitä pääset kurssille sisään ja voit aloittaa opiskelu.